Tähden pinta kiehuu. Avaruudessa on yksi tähti, joka näkyy maapallolle hehkuvana pallona. Tähti on aurinko. Se on energiaa, lämpöä ja valoa syöksevä tulipallo. Maa olisi eloton planeetta ilman 150 miljoonan kilometrin etäisyydellä loistavaa omaa tähteään. Aurinko on aurinkokuntamme keskipiste. Sen äärialueet koostuvat jäisistä kappaleista. Ne täyttävät kolmasosan matkasta lähimpänä aurinkoa olevaan tähteen. Kaikki aurinkokunnan planeetat kiertävät aurinkoa. Niin tekee Pluto kallellaan olevine ratoineen, kuin jättiläismäiset kaasupallot Neptunus ja Uranus. Muita auringon kiertolaisia ovat Saturnus renkaineen ja mahtava Jupiter. Pieni punainen Mars ja kaunis sininen maa ovat ensimmäiset kivipitoisista sisäplaneetoista. Niitä seuraa Venus. Viimeisenä on kärventynyt Merkurius. Auringon vetovoima pitää vankeinaan kaikkia planeettoja. Auringon sisus on valtava ydinreaktori. Vety muuttuu heliumiksi jatkuvassa fuusioreaktiossa 15 miljoonan asteen kuumuudessa. Vetyytimet yhtyvät heliumytimiksi. Samalla osa massasta muuttuu energiaksi. Aurinko menettää joka sekunti 4 miljoonaa tonnia massaa, mutta hehkuu siitä huolimatta vielä toiset 5 miljardia vuotta. Aurinko on koostumukseltaan lähinnä tulikuuma kaasupallo. Sen valkean kuuma ydin on kuitenkin 10 kertaa tiheämpää kuin lyijy. Ytimessä vapautunut energia saavuttaa auringon pinnan vasta 100 000 vuotta myöhemmin. Sama energia, eli auringonvalo, ehtii maahan 8 minuutissa 20 sekunnissa. Aurinko on maan voimanlähde. Maan fossiiliset polttoaineet ovat auringon varastoimaa energiaa. Aurinko ohjaa maan säätä ja kasvattaa viljan. Se ylläpitää lähes kaikkea elämää. Auringosta oppii paljon, kun antaa sen säteen läpäistä lasisen prisman. Valkea valo hajautuu värien kirjoksi ja tummiksi juoviksi. Kirjo kertoo, että 70% auringosta on vetyä ja 28% heliumia. 2% on raskaita alkuaineita, kuten rautaa. Raskaat ainesosat ovat peräisin supernovasta. Kuoleva jättiläistähti räjähti. Paineaalto heitti raskaat aineet tällaiseen kaasu- ja pölypilveen. Pilvi pyöri hitaasti ja luhistui keskeltä. Syntyi pallomainen hehkuva ydin, jossa käynnistyi ydinreaktio. Aurinko syntyi noin 5 miljardia vuotta sitten. Alkuun sitä ympäröi kaasu- ja pölyrengas. Renkaasta muodostui vähitellen planeettoja. Maa mahtuisi aurinkoon yli miljoona kertaa. Aurinko on valtava. Sen massa on 99,8% koko aurinkokunnan massasta. Painovoima pitää koossa valkohehkuista kaasupalloa, auringon pintaa eli keltaista fotosfääriä. Kaasukuori on 500 kilometriä paksu ja tuottaa auringonvaloa. Fotosfääri on todellisuudessa tällainen. Se on täynnä kaasukuplia. Jokainen on satojen tuhansien neliökilometrien laajuinen. Kaasu nousee kuplien läpi, viilenee ja purkautuu kuplia erottavia reittejä pitkin. Nopeutetussa kuvassa auringon pinnalla näkyy auringonpilkkuja. Niitä syntyy ja katoaa usean päivän välein. Auringonpilkut ovat viileämpiä kuin ympäröivä fotosfääri, jonka lämpötila on lähes 6000 astetta. Auringonpilkun tumma keskus, umbra, on lämpötilaltaan noin 4000 astetta. Sitä ympäröi kuumempi, 5300 asteen ulkokehä, penumbra. Lämpötilaero johtuu magneettikentistä. Ne heikentävät kuuman kaasun virtausta konvektiokerroksesta ulospäin. 11 vuoden välein auringonpilkut saattavat kadota täysin. Tila liittyy läheisesti laajaan magneettikenttään, joka kieppuu auringon ympärillä ja kulkee sen läpi. Magneettikentän suunta muuttuu joka 11 vuosi,
kun magneettiset navat vaihtuvat. Niin käy taas 11 vuoden päästä. Auringon kehä on kaasumaista ainetta. Sen vyöhykkeet kiertävät eri nopeuksilla. Ekvaattorilla pyörimisnopeus on 25 päivää, navoilla 34 päivää. Ero sekoittaa magneettikenttää ja saa sen vaihtelemaan. Vilkkain auringonpilkkuvaihe on ohi. Kuvassa näkyy hiljaisen toiminnan vaihe. Auringonpilkkuja ei juuri ole. Sitten auringonpilkut taas lisääntyvät. Juuri nyt auringon aktiivisuus on kasvamassa. Tässä vaiheessa toiminta on vähäistä. Ja tässä taas hyvin vilkasta. Keltaisen fotosfäärin pinnan toiminta määrää, mitä yläpuolella olevassa punaisessa kromosfäärissä tapahtuu. Auringon sisemmästä kaasukehästä purkautuu tulikuumaa kaasua. Avaruuteen syöksyy valtavia kaasulieskoja. Jopa satojen tuhansien kilometrien kaasulieskat pyyhkäisevät pitkin magneettisia voimalinjoja. Ne saavat voimansa magneettisista aalloista. Kuu peittää auringon täydellisessä auringonpimennyksessä. Auringon valokehä eli korona näkyy paljain silmin. Uloin ohut kaasukehä on kuumempi kuin alapuolella olevat kromosfääri ja fotosfääri. Sähköistynyt kaasu synnyttää upeita silmukoita. Satelliittikuva osoittaa, miten silmukat kiertävät magneettisia voimalinjoja. Silmukat voivat olla jopa 30 kertaa maapallon halkaisijan mittaisia. Salaperäinen energialähde nostaa niiden lämpötilan 2 miljoonaan asteeseen. Kaikkein rajuimpia purkauksia ovat kuitenkin aurinkoroihut eli flare-purkaukset. Yhdestä roihusta voi vapautua jopa 1 miljardin megatonnin räjähdemäärää vastaava energia. Tässä on yksi kaikkein voimakkaimmista purkauksista, joka tapahtuu lähellä auringonpilkkuryhmää. Roihu laukaisee valokehässä hiukkasmyrskyn. Hiukkaset kohtaavat avaruusluotaimen, joka on miljoonien kilometrien päässä. Magneettikentän muutokset ilmeisesti aiheuttavat flare-purkaukset ja niitä seuraavat hiukkasmyrskyt. Purkausten välillä auringosta virtaa tasaisesti ohutta kaasua ja sähköisesti varautuneita hiukkasia. Ilmiötä kutsutaan aurinkotuuleksi. Sen nopeus on tavallisesti 400 kilometriä sekunnissa. Flare-purkausten aikaan aurinkotuuli yltyy myrskyksi. Silmin sitä ei voi nähdä, mutta kojeet havaitsevat sen. Aurinko sykkii tasaisesti 5 minuutin välein. Syynä ovat ääniaallot. Niiden perusteella tutkijat ovat saaneet kuvan auringon sisäosista. Ääniaallot syntyvät, kun paine auringon sisällä vaihtelee. Ne saavat auringon pinnan värähtelemään 1000 eri kuvioin. Elämä maapallolla saa voimansa auringosta. Kuten kaikki tähdet, aurinkokin kuolee aikanaan. 5 miljardin vuoden kuluttua vety alkaa olla lopussa. Ulospäin suuntautuva säteily ja sisäänpäin puristava painovoima lakkaavat olemasta tasapainossa. Aurinko alkaa suurentua. Sen halkaisija kasvaa 1,4 miljoonasta kilometristä kenties 200-kertaiseksi. Aurinko nielaisee Merkuriuksen. Sitten on Venuksen vuoro. Aurinko ei ulotu aivan maahan asti, mutta meret kiehuvat kuiviksi ja elämä maapallolla lakkaa. Aurinko puhaltaa avaruuteen kaasukerroksen toisensa jälkeen. Samalla sen sisuksessa jatkuu vedyn ja heliumin ydinreaktio. Auringosta tulee punainen jättiläinen. Lopulta ulkokerrokset irtoavat. Auringon ydin paljastuu ja ydinreaktiot loppuvat. Tähti kutistuu maankokoiseksi valkoiseksi kääpiöksi. Kutistuessaan aurinko jäähtyy ja himmenee. Koko aurinkokunnasta tulee kylmä, pimeä ja eloton.